No niin, eli lähdetään aloittelemaan tätä tämän päivän webinaaria. Tosiaan tervetuloa kaikille sinne linjoille ilmoittautuneita. Taisi olla vajaa 170 henkilöä, joten oikein hyvä määrä. Aihe tuntuu siis kiinnostava. Jotenka ei siinä mitään. Toivottavasti saadaan mielenkiintoinen webinaari tässä aikaiseksi. Ja mä olin tosiaan Tiaisen Teemu Centerolta, vastaan Centerossa asiakassuhteista, palveluista, palveluiden kehittämisestä, tämän tyyppisestä. Ja sitten meillä on tänään vieraina Sparta Consultingilta Niko Eklöf ja Heimo Hänninen. Ja toverit saa sitten vähän kertoa tarkemmin omista jutuista ja toukostaan tuossa oman esityksensä alussa. Mutta tosiaan, mistä me tänään puhutaan, niin siitä, että miten asiaa kuin tietotilinpäätös voitaisiin hyödyntää valmistautumassa tähän EU-tietosuoja-asetukseen, jota sitten ruvetaan tuossa joskus vuoden päästä soveltamaan. Ja haluaisin vielä oikeastaan sen verran muistuttaa, että mehän ollaan pidetty tähän EU-tietosuoja-asetukseen liittyen jo 4 webinaaria ennen tätä webinaaria. Kannattaa käydä katsomassa. Esimerkiksi meidän web-sivujen kautta löytyy linkit niihin, taikka sitten meidän YouTube-kanavalta, että mitä siellä aiemmin on sanottu. Et aika kattavasti eri kanteilta otettu näihin tietoturva-asioihin kantaa eri asiantuntijoiden kanssa. Sen verran vielä tästä ihan esityksen kulusta, että pyritään asiaosuus vetää puoleen tuntiin, jonka jälkeen sit voidaan tarkastella käydä läpi mahdollisia kysymyksiä. Nyt kaikille tiedoksi, että siellä pitäisi siellä teidän web-liittymässä näkyy se semmoinen kysymys-vastaus. Palkki siellä oikeassa reunassa. Hyödyntäkää sitä ehdottomasti mahdollisimman paljon. Me ei välttämättä pystytä kaikkiin kysymyksiin vastaan tässä esityksen aikana tai esityksen jälkeenkään, mutta pyritään vähintään sitten, kun tehdään sitten semmoinen yhteenveto tuonne meidän web-sivuille tästä webinaarista, niin sinne keräämään sitten kaikkiin kysymyksiin, mitä tulee, niin myös vastauksiin. Tietysti pitää muistaa myös se, että tämä nyt ei mikään, esimerkiksi EU-tietosuoja-asetus, jos puhutaan, niin mikään kaiken kattava webinaari voi olla ja ihan kaikkiin asioihin ei välttämättä pysty vastaamaan, mitä siihen liittyy, mutta pyritään mahdollisimman pitkälti kuitenkin kysymyksiin vastaamaan sitten. Mutta oikeastaan voitaisiin lähteä asiassa eteenpäin ja annetaan puheenvuoro sitten Sparta Consultingin herroille. Eli ei mitään, antaa palaa vaan siitä. Joo, eli tervehdys kaikille omasta puolesta. Eiköhän Mikon nimi ja Sparta Consulting on tosiaan yritys. Ja täällä mun kanssa on sitten kanssa Heimo Hänninen Spartalta puhumassa. Muutama sana alkuun Spartasta, ennen kuin mennään itse asiaan. Eli ollaan tosiaan konsultointitalo ja meidän tekemisessä yhdistyy sekä tiedonhallinnon että kyberturvallisuuden osaaminen. Eli nämä on semmoiset teemat, mitten on nähty kulkevan käsi kädessä jo ennenkin, kun tietosuoja-asetus edes oli pinnalla tai siitä oli mitään tietoa. Oikeastaan miten me nähdään se asia on niin, että tiedon on oltava hallussa, jotta sitä voidaan suojata, ja sitä pitää suojata, jotta se pysyy hallussa. Ja nämä on aika keskeisesti toisiinsa liittyvät asiat. Ja toki nyt tämä teema ja tämä tiedon hallinta ja sitä kautta sitten suojaaminen on erityisesti keskeinen juttu tämän tietosuoja-asetuksen tiimoilta. Ja semmoinen mainoksen sana vielä, että tähän liittyen me lähiaikoina tulossa myös tuotejulkistusta pihalle, mutta siitä sitten viestitään meidän kanavissa erikseen, kun aika on. Mutta tosiaan tietosuoja-asetukseen, kun mennään, niin no, oikeastaan sitä, niin kun mennään siihen, niin voisin vielä sen verran, että kohteleista ehkä esittää vähän tarkemmin, mitä tässä on puhumassa. Eli tosiaan oma rooli niin on kyberturvallisuuskonsultti, ja Sparta Consultingilla teen asiakkaille erilaisia kyberturvallisuushankkeita, ja sitten kehitän Spartan sisäisiä myyntimarkkinointimateriaaleja ja prosesseja siihen liittyen. Joo, Hänniseen on terveisiä. Mä edustan ehkä sitten Spartalta enemmistä tiedonhallinnuspuolta, eli liiketoiminnan analyysiä, erilaisia tietomalleja, taksonomioita liiketoiminnan kehittämiseen. Tyypillisesti esimerkiksi, jos
mennään digitaaliseen bisnekseen, niin halutaan hieman eri tavalla luokitella asioita kuin kivijalkakaupassa. Tämä tietotilinpäätös hän tavallaan istuu hyvin tämmöiseen tietomallinnusmetodiikkaan, koska se on yksi näkökulma siihen esille kaivettuun tietomalliin. Ja sitä me tässä tullaan teille myöskin käymään läpi, kuinka tietotilinpäätös näkymä tavallaan luodaan tiedonmallinnuksen avulla. Joo, eli sitten jos mennään itse asiaan eli tietosuoja-asetukseen, niin tosiaan se asetushan itsessään tietojen suojaamisen lisäksi antaa paljon vaatimuksia myös tietojen asianmukaista käsittelystä, siirtämistä, säilyttämisestä ynnä muusta. Ja ollaan nähty, oikeastaan näistä toimenpiteistä mitään ei voida toteuttaa, ainakaan kovin tehokkaasti, jos lähtökohtaisesti ei tiedetä, missä sitä tietoa on ja miten sitä organisaatiossa käsitellään. Ja nimenomaan nyt tämän tiedon kaivamiseen ja jäsentämiseen ja dokumentoimiseen, niin tämä tietotilinpäätös, mikä itse ihan sitten noissa Suomen tulkintapahtiohjeissa ja muissa on erikseenkin mainittu, niin on oikein hyvä työkalu. Mutta ihan alkuun, jos katsotaan kokonaisuutena, että minkälaisia asioita tähän tietosuoja-asetukseen liittyy, niin kuin varmasti moni muukin, niin myös Spartalla olemme tästä tämmöisen eräänlaisen kuvan piirtänyt. Eli toki ylinnähän siellä on se itse tietosuoja-asetus, niin sitten tavallaan lakipuoleen läheisesti liittyvä sekä EU:n että sitten valtioiden kansallinen sääntely, ohjeistus ja tulkinta. Nyt toki Suomessa kun toimitaan, niin se on sitten Suomen viranomaisten sääntelyohjeistus ja tulkinta. Eli asetus itsessään on jo julkaistu, mutta monilta osin sen konkreettinen tulkinta ja se, mitä se käytännössä tarkoittaa, niin tulee tarkentumaan, tarkentuu koko ajan. Jatkuvasti julkaistaan uusia work packageja ja uutta tietoa. Ja sitten viimeistään siihen vasta, kun se on voimassa, niin sitten tuomioiden myötä nähdään viimeiset linjaukset, että miten tietyt asiat siellä on linjattu ja missä se raja niin sanotusti kulkee. Asetusta, kun lähdetään jalkauttaa organisaatiossa käytäntöä, niin ihan ensimmäisenä siellä on tämmöinen asia kuin tietosuojakäytänteet. Mikä me nähdään, että on semmoinen ylätason kuvaus ja tavoitetila siitä, että mikä täällä nyt on sitten tahtotila ja tarve tietojen käsittelyyn ynnä muuta. Ja semmoinen ohjaava ikään kuin poliisitason linjaus näistä asioista. Ja siitä sitten oikeastaan sen pohjalta määritellään tietosuojariskien hallinta. Ja tämä on niin kuin siellä tietosuoja-asetuksen ytimessä. Ja tänne kuuluu semmoisia asioita, niin kuin se henkilötietojen käsittely, missä on muun muassa sitten osana voidaan nähdä henkilötietoinventaari, liiketoimintaprosessit, se miten ne tiedot siellä liikkuu, erilaiset tietojärjestelmät, myöskin sitten muut osapuolet ja kumppanit, mihin sitä tietoa luovutetaan tai välitetään eteenpäin tai mistä sitä vastautetaan. Keskeisenä osana on myöskin tämä tietoturvallisuus, niin ICT kuin fyysisetkin ympäristöt, tietoturvan tekninen auditointi ja tietoturvan loukkausten osalta sitten se, että on se tekninen kyvykkyys havaita, jos tällaisia tietoturvan loukkauksia mahdollisesti tapahtuu tai epäillään, että olisi voinut tapahtua. Ja vielä yksi sellainen keskeinen juttu on koulutus ja osaaminen, eli se, että avainhenkilöt ja muutenkin henkilöstö on koulutettu näihin asioihin ja henkilötietojen käsittelyyn ja heillä on asianmukainen ohjeistus ja viestintä hoidettu siten, että he tietävät, miten tämä asia pitää heidän päivittäisessä työssä huomioida. Niin tässä on oikeastaan niin kuin se runko siihen tietosuojan toteuttamisen asetuksen mukaisella tavalla. Sitten tähän liittyy vielä toki tämä rekisteröity. Rekisteröidyn oikeuksien ja suostumusten hallinnointi. Eli siihen liittyy nämä tiedonannot siitä, jos jotain epäillään tapahtuneen tai on tapahtunut. Sitten toki suostumusten hallinnointi, että rekisteröity on antanut suostumukset tietojen käsittelyyn ja tietoja käsitellään sen mukaisesti. Ja sitten myöskin se, että saadaan tieto tarvittaessa pyynnöistä kautta vastustamisesta, mitä sitten tämä rekisteröity henkilö, joka tietoja siellä käsitellään, niin mahdollisesti tietojen käsittelyyn laittaa. Niin toki oma valintansa on se, että nämä asiat on hoidettu niin, että se tieto siellä on ajantasalla ja kulkee. Sitten taas toinen keskeinen puoli on tämä tietosuoja-organisaation hallintamalli, missä sitten organisaatio tietosuoja vastaava tai mahdollisesti jopa tietosuoja-organisaatio on sitten se aivan keskeinen rooli siellä. Eli se ikään kuin pyörittää tätä koko palettia. Ja toki viranomaisten suuntaan hoitaa sitä tiedonantoa ja yhteistyötä ja sitten vastaavasti kun viranomainen suorittaa valvontaa, ja tulevassa mahdollisesti erilaisia sertifiointeja, niin sehän tapahtuu organisaatio sitten tietosuojan vastaavan kautta. Tietosuojan vastaava sitten taas organisaatiotasolla ohjaa näitä tietosuojariskien hallinnan toimenpiteitä ja seuraa siitä, että ne on vaatimusten mukaisella tasolla. Ja sitten omalta osaltaan myöskin seuraa, että tietosuoja
asetusti, miten se tulkinta ja sääntely, ohjeistus ynnä muut etenee ja minkälaisia uusia juttuja tulee sitä kautta kehittää tätä tietosuoja käytänteitä. Eli tämmöiseen häkkyrään ollaan tämä asia ikään kuin purettu. Ja nyt se, mihin me tänään pureudutaan, niin kuin tuossa aluksi mainittiinkin, niin ei kokonaisvaltaisesti käydä läpitte sitä, että miten tätä tietosuoja-asetusta toteutetaan, vaan pureudutaan nyt täällä aivan keskeisesti tuohon henkilötietojen käsittelyyn ja siihen, että miten tätä henkilötietotilinpäätöstä voi hyödyntää tässä henkilötietojen käsittelyapuna. Eli niin, että luodaan sinne yksi semmoinen kivijalka, minkä pohjalle sitten voidaan näitä muita toimenpiteitä ruveta rakentamaan. Tämä henkilötietojen tietotilinpäätössä voidaan nähdä myös työkaluna osoitusvelvollisuuden toteuttamista. Eli tietosuoja-asetuksessa on määritetty tämmöinen velvollisuus, että organisaation voi osoittaa, että se on huolehtinut siitä, että henkilötietoja käsitellään lainmukaisesti, kohtuullisesti ja läpinäkyvästi. Se käsittely on käyttötarkoitus, sidonnaisuutta, suostumukset on kunnossa. Tiedot on minimoitu niin, ettei kerätä tai käsitellä mitään ylimääräistä tietoa. Tiedot on täsmällisiä ja oikein. Niiden säilytys on rajoitettu, eli niitä ei ihan ikuisesti säilytetä. Ja myöskin se, että niiden eheys ja luottamuksellisuus pysyy kunnossa. Ja tässä mielessä niin näitä asioita tietotilinpäätöstä toki voidaan osoittaa, se toimii siihen oivana työkaluna, mutta se on myös tätä monipuolisempi työkalu. Ja näistä näkökulmista niin kerrotaan tässä vähän tarkemmin. Tuohon väliin voisi ottaa nopean kysymyksen, mikä tulikin meille tuolla kysymyspalstalla. Eli onko tietotilinpäätöksellä englanninkielistä nimeä? Teillä tämmöisessä tiedossa joku haluaisi myydä ajatuksen emoyritykseen. Itse asiassa nyt täytyy sen verran sanoa, että varmasti on, mutta aika nolo tunnustaa, että tähän väliin en sitä tiedä. Eli se, mistä sääntelypuolesta tai virallisessa asiakirjoista tämä tietotilinpäätösterminä on tullut enimmäkseen esiin, niin Suomessa ainakin itse törmännyt tuossa nimenomaan vahtiohjeessa 1/2016, missä on sitten tarkennettu vähän, miten tätä tietosuoja-asetusta tulisi tulkita. Eli asetus itsessään ei mainitse käsittääkseni tietotilinpäätöstermiä sinänsä. Se sanoo, että henkilötietoja pitää hallita ja näin tämmöisiä samoja teemoja ja asioita, mitkä sisältyy tähän tietotilinpäätökseen, niin toki asetuksessa on, mutta tätä termiä itsessään ei käytetä. Et siinä vahtiohjeessa sitten on tämä sanottu erikseen. Tällä varmasti on englanninkielinen nimitys, mutta pahoittelen, että en sitä nyt muista, mutta kaivan sen kyllä sitten niihin jälkikommentteihin esille. Joo. Tämä kaivetaan se sitten. Niin, eli tosiaan tietotilinpäätöksestä, niin kuin mainittiin, niin se on tietosuojaa monipuolisempi työkalu myöskin. Eli se on niin ikään osa tietojohtamisen välineitä, ja sitä voidaan käyttää organisaation sisäisenä tietojohtamisen raporttina. Eli yleensä tämmöiset tiedonhallinnan kehittämisprojektit itsessään on nähty kannattaviksi investoinneiksi jo ennen tietosuoja-asetuksen asettamia vaatimuksia. Ja nyt kun tietotilinpäätöksestä tehdään, niin käytännössähän se on tiedonhallinnan kehittämisprojekti. Eli tosiaan Spartakonsulting, niin kuin sanoin, me ollaan tiedonhallinnan ja kyberturvan konsultointitalo, ja tämmöisiä tiedonhallinnan projekteja on tehty jo kauan ennen kuin tietosuoja-asetuksista oli mitään tietoa. Ja ihan hyvin on sillä porskutettu, että kyllä asiakkaat on niistä ennen tätäkin jo makselleet. Ja tosiaan se, että millaisia hyötyjä sitten voidaan tämmöistä asiasta saada, niin muun muassa tehostaa olemassa olevia järjestelmiä ja työkalujen käyttöön, kun saadaan kokonaisvaltainen kuva siitä, että mitä siellä on ja miten niissä liikkuu. Myöskin järjestelmäkehityksen ja integraation suhteen yhtä lailla, kun on yhteisesti sovittu pelisäännöt siitä, että millaista tietoa missäkin ja missä muodossa se on, niin se kehitys ja integraatio helpottuu. Toki sitten myös ihan liiketoiminnan prosessitasolla ja liiketoiminnan sujuvuuden näkökulmasta, niin saavutetaan hyötyjä sillä, kun yhdenmukaistetaan organisaation sisällä sitä tiedonkäsittelyä. Ja samalla voidaan myös luoda toimintatapoja tiedon tehokkaammaksi hyödyntämiseksi. Ja sitten myöskin päästään tähän ihan data- ja business data ja big data -tyyppisiin asioihin, eli voidaan sitten mahdollisesti kaupallisesti ja liiketoiminnallisesti hyödyntää tehokkaammin sitä dataa, kun se on paremmin järjestelty. Ja nyt nämä hyödyt on semmoisia, että nämä kannattaa pitää mielessä, jos tietotilinpäätös lähtee tietosuoja-asetuksen näkökulmasta tekemään, niin nämä hyödyt on saavutettavissa myös siinä vaiheessa. Eli ehdottomasti ei kannata tehdä asioita vain siksi, että päästään lainmukaiseen tilaan, jos siinä samalla voidaan kerätä myös muita hyötyjä siitä. Eli tämä kannattaa katsoa vähän semmoista laajemmasta skoopista ja miettiä, että mitä muita hyötyjä tästä voi saada. Tämmöisen tietotilinpäätöksellähän sitten varsinaisesti niin kuin asiakirjana, niin voidaan raportoida myös organisaation sidosryhmille tietojen käsittelyä koskevista keskeisistä asioista, siitä, mitä siellä tietoja käsitellään, miten niitä
hyödynnetään ja muuta, mikä toki tähän osoitusvelvollisuuteen liittyy, mutta siitä on siitä myös pidemmälti laajentaa. Mut summa summarum, niin oikeastaan nämä asiat, mitä tietotilinpäätökseen liittyy, niin ne on pitkälti semmoisia seikkoja, niistä on erityistä hyötyä tietää, ja siinä vasta, vasta suunnitellaan tietosuojan saattamista asetuksen mukaiselle tasolle. Eli sinänsä tämän tiedon kerääminen on niin kuin semmoinen hyvä lähtökohta tämän tietosuoja-asetuksen toteuttamiseen. Semmoinen kysymys tuli itselleni vielä tuossa mieleen, kun tuossa nyt puhuttiin tietotilinpäätöksestä ja henkilö niin kuin tietotilinpäätöksessä, niin onko se sama asia? Joo, ne on vähän, niin kuin, vähän synonyymi. Itse asiassa erittäin hyvä tarkennus, eli tietotilinpäätöstähän voidaan, tietotilinpäätös voi koskea minkälaisia tietoryhmiä tahansa, että jos puhutaan ihan geneerisesti nyt termistä tietotilinpäätös liittymättä mihinkään erityiseen skooppiin, tietosuoja-asetukseen tai mihinkään muuhunkaan, niin sehän voi olla minkä tahansa tiedon tietotilinpäätös, mutta sitten kun puhutaan siitä tietosuoja-asetuksen kontekstissa, niin toki siinä tietotilinpäätöksen kohteena on sitten ne henkilötiedot, ja sitten voidaan käyttää tällaista termiä kuin henkilötietotilinpäätös. Mutta nämä on tämmöiset business-specific sanastot, etenkin suomen kielessä, niin monesti on semmoisia vähän tarkentumattomia, ja siellä erilaista kielenkäyttöä eri paikoissa itsekin tulee vähän sorruttua siitä, että käyttää vähän ristiin näitä termejä. Hyvä huomio. Joo, ei mitään, jatketaanpa. Okei, oikeastaan sitten seuraavaksi voidaan näyttää vähän, miten me ollaan hahmoteltu sitä, että miten tämä sitten tietotilinpäätös, joka on hyvä työkalu ja hyödyllinen juttu ja muuta, niin miten se sitten liittyy tähän tietosuoja-asetuksen toteuttamiseen. Tästä annan puheenvuoro Heimolle, että hän voi alkaa tästä kertomaan vähän. Joo, no ehkä kenties aika tuttu tietoarkkitehtuurimalli kaikille on se, että se tavallaan määrittelee kontekstin, eli sen käyttöympäristön, jossa tietoa käytetään. Tässä tapauksessa se on GDPR, eli tietosuoja. Sitten liiketoimintatasolla yleensä se pyöritään käsitetasolla. Tehdään käsitemalleja, jossa liiketoiminnan termein kuvataan yrityksen keskeiset tiedot ja niiden riippuvuudet toisensa. Joku tyypillinen pallerokartta siitä syntyy. Otetaan tuosta vähän eteenpäin. Ja siitä kun mennään eteenpäin, niin mennään loogiselle tasolle, jossa kuvataan tarkemmin nämä tietorakenteet. Ja neljäs taso on sitten fyysinen taso, jossa on sitten tämä tietomallitoteutus, on se sitten tietokantataulukuvaus tai XML-skeema. Tyypillisesti kun tämmöistä tietoinventaaria tai tietomallimisprojektia tehdään, niin valitaan joku sopiva hallittava kokonaisuus, jota ruvetaan selvittämään. Tässä tapauksessa todennäköisesti konsernitasolla on tietyt tavoitteet, mutta sitten ne tarkemmat rajaukset ja tavoitteet asetetaan esimerkiksi jonkun tietyn liiketoiminta-osa-alueen skouppiin. Ja kenties valitaan joku liiketoimintayksikkö, jossa sitten suoritetaan se selvitystyö. Kyse on aika pitkälti myös oppimisprosessista, että kun se suoritus tehdään kerran, niin sitä voidaan laajentaa. No, ja sen verran, jos voin täydentää, niin tosiaan mitä tässä nyt on linjattu näitä asioita tuonne konserni- ja liiketoiminnan osalta ja liiketoimintayksikkötasolle, niin näähän ei mitenkään kiveen hakattu ja tämä jako tässä ole. On sellainen esimerkinomainen, että isossa konsernissa niin voidaan esimerkiksi tämmöisiin ryhmiin sitä jakaa, mutta se riippuu sitten kohdeorganisaation koosta ja toiminnan luonteesta, että millaisia vaihteluita siellä sitten näiden välillä on. Mutta tosiaan niin kuin Heimo tuossa kertoi, niin tässä kontekstissa, kun asiaa tehdään tietosuoja-asetuksen puitteissa, niin toki siellä ylimpänä täytyy hahmottaa ne tietosuojakäytänteet, rekisteriselostet ja kerätyt suostumukset, mitkä asettaa ne reunaehdot sille tiedon käsittelylle. Ja sitten kun lähdetään sitä tietoa sieltä inventoimaan ja kartoittaa, että saadaan se jonkinlaisia määrämuotoja, niin ihan ensinnä, niin kuin mainittiin, niin on se käsiteltävien henkilötietojen määrittely ja se, että mitä meillä ylipäätään täällä on. Ja sen jälkeen sitten voidaan syvemmin purautua siihen, että minkälaiset ne käsittelyprosessit on ja mitä sillä tiedolla sitten oikeasti tehdään ja miten sitä käsitellään ja miten sitä pyritään saamaan aikaan. Ja sen jälkeen sitten mennään tälle tietojärjestelmätasolle ja sille konkreettiselle tasolle. Eli siellä sitten kartoitetaan ensinnäkin varannot,
että mitä tietoa siellä nyt sitten täällä nimenomaisessa varannossa on ja missä sitä on ja miten se on siellä säilynyt. Katsotaan myös tiedon elinkaarta, johon liittyy se, että kuka sen tiedon missäkin vaiheessa omistaa, mikä se elinikä on ja miten sitä käsitellään. Ja lopulta myöskin sit se itse hallinta, eli miten sitä poistetaan, miten tarvittaessa tuhotaan, voidaanko anonymisoida, miten se tehdään, miten sitä käsittelyä rajoitetaan. Eli niin ikään, että tämä tietojen inventointi niin kuin tarkentuu, mitä syvemmälle mennään. Ja keskeistä tässä on nähdä just se, että siinä on aika oikeastaan hyvin olennaisessa osassa on tuo käsiteltävien henkilötietojen ja henkilötietojen käsittelyprosessien määrittely ennen kuin mennään tänne tietojärjestelmän tasolle. Eli tämä ei tosiaan ole sinänsä mikään IT-harjoitus, että mentäisiin suoraan tietokantaa peilaamaan ja katsotaan sieltä, että okei, täällä on tämmöinen bitti ja tommoinen bitti, vaan se vaatii tuollaista käsitteiden hahmottelua ja prosessien kuvaamista ennen kuin sitten voidaan oikeasti järkevällä tavalla katsoa, mitä siellä järjestelmissä on ja tämän tiedon pohjalta sitä kartoittaa. Ja ajatuksena on se, että tämä polku käydään läpi, niin meillä on kattava ymmärrys henkilötiedoista ja niiden käsittelystä. Ja ylätasolla, kun on määritelty ne tietosuoja käytänteet, rekisteriselosteet ja muut reunaehdot, niin oikeastaan sitten kun peilataan niitä vastakkain. Että okei, tässä on se, mikä on ne rajat, minkä puitteissa henkilötietoja käsittelemme, ja tämä on se todellinen tila. Ja nähdään, että jos siellä on jotain käppejä, niin siinä on ne keskeisimmät kehityskohteet sitten tietosuoja-asetuksen mukaiseen tilaan pääsemiseksi. Että tässä niin kuin korkealla tasolla, mitä tämä tietotilinpäätös tarkoittaa. Ja seuraavassa mennään vielä vähän syvemmälle siihen, miten tämä sitten käytännön tasolla voidaan toteuttaa. Ennen kuin mennään siihen, niin voitaisiin ottaa taas ehkä yksi kysymys tähän väliin. Ja täällä tuli tämmöinen kysymys, mikä tähän mainittuun tietosuojaorganisaatioon liittyy, että minkälaisissa rooleissa työskenteleviä ihmisiä tyypillisesti kuuluu tietosuojaorganisaatioon, ja että kyseessä lienee kuitenkin yleensä virtuaalinen tiimi eikä erillinen funktionsa organisaatiossa. Osaatteko tähän ottaa kantaa? No sen verran vaan sanon, että toki asetuksen implementointi monessa organisaatiossa on vielä vaiheessa ja ihan hirveän monta valmista esimerkkejä, joka itsellä tullut vastaan, että miten tämä sitten lopulta on päätty pyörittää, mutta ensinnähän tuohon vaikuttaa hyvin laajalti organisaation koko ja sitä enemmän oikeastaan sitten se tietojärjestelmien käsiteltävien tietojen määrä ja tyypit ja myöskin sensitiivisyys, että kuinka paljon sen pitää huomioon kiinnittää, että se on ihan eri asia, jos on vaikkapa jotain melko geneeristä yhteystietodataa versus sitten vaikkapa terveystietoja tai jotain tämmöisiä, niin kyllähän siellä ihan eri määräistä tekemistä silloin on. Ja se, että virtuaalinen tiimi useasti on monessa paikkaa ainakin hahmoteltu ihan hyvänä ratkaisuna, ja sitten isoissa organisaatioissa, missä on paljon dataa, niin voi olla mahdollista jopa se, että otetaan ihan erinen henkilö, jonka pääasiallinen työkuva on toimia tietosuoja vastaavana, mutta sitten taas monessa paikkaa voi toimia ihan hyvin, että se on ikään kuin muiden toimien ohella niin semmoinen hattu sitten päähän. Ja tokihan siis hyvin toimiva tietosuojaorganisaatio, niin siinä tulisi olla näkemystä sekä siitä lain tulkinnasta, että sitten niistä liiketoiminnasta ja liiketoiminnan prosesseista, että sitten tietojärjestelmistä. Eli siinä mielessä tämä on tämmöinen eri toimintoja aika laajalti integroiva juttu. Ja melkein rohkenisin väittää, että jos siellä on pelkkä lakimies sitä asiaa miettimässä, tai pelkkä tietojärjestelmäguru miettimässä, tai pelkkä liiketoimintaguru miettimässä, niin hyvä siitä ei tule. Eli kyllä se vaatii näiden osastojen yhteistä ymmärrystä ja yhteistyötä, että se niin kuin kokonaisuus toimii järjestelmässä. Kyllä. Tuo onkin jännä juttu, kun just otin nyt tämän puheeksi, että siihen tarvitaan aika paljon osaamista, jotta tämä homma saadaan haltuun. Ja tuossa puhuttiin äskeisellä slaidilla konserneista ja tämmöistä aika isoista ympäristöistä ja ympyröistä. Niin nyt pitää kuitenkin tietenkin muistaa se, että kyllähän tämä tietosuoja-asetus koskee pieniä yrityksiä yhtä lailla. Sitten on yhdistykset, millä voi olla isoja asiakasrekisterejä, missä on paljon tietoa ja näin. Niin meille onkin tullut niin kuin aika useammastakin tuutista niin kuin nimenomaan kysymyksiä näistä pienemmistä, siis yrityksistä ja yhdistyksistä. Siellähän tietenkään tämä voimavaroja ja sitä osaamista ei ole taas lähellikään sillä tavalla kuin mitä isompien organisaatioiden mahdollista niin kuin käyttää resursseja tähän hommaan. Onko minkä näköisiä näkemyksiä teillä? Olisiko just tietotilinpäätös sitten heille se niin kuin hyvä tie lähteä hommaa tekemään? Kyllähän selkeyttää sitä tekemistä kovasti. Ja sitten taas tämmöisissä just yhdistyksissä ja pienissä yrityksissä, niin mikä helpottaa sitä asiaa on se, että myös se kompleksisuus on aika paljon pienempää. Eli ei ole
niin paljon erilaisia järjestelmiä, niin massiivisia tietovarantoja, vaan todennäköisesti tieto on muutamassa tiedetyssä paikassa ja siellä on niin kuin henkilöllä on aika hyvä yleiskuva siitä, että mitä missäkin on. Tällainen tietotilinpäätös siinäkin mielessä on sinne järkevää tehdä, että sitten se on niin kuin selkeästi ylhäällä, että tämmöisiä asioita on ja sitten on tosi helppo vetää sitten viivoja, että okei, nämä vaatii tätä ja nämä edellyttää tätä ja näihin pitää tehdä tämmöiset suojat. Niin kyllä se niin kuin konkreettisesta tekemistä ja antaa semmoisen varmuuden siihen, että tiedetään, että okei, nämä on ne ehdot, millä mennään ja nämä on ne asiat, mitä tarvitsee tehdä. Joo. Että kyllä, ehdottomasti. Ja sitten, mikä näistä voimavaroista pitää vielä sanoa, niin toki siis konserneissa voimavaroja on ja pienemmissä organisaatioissa sitten mahdollisesti vähemmän, niin en toki halunnut sitä sanoa, että tässä on pakko olla mukana juristi ja tietojärjestelmäkuru ja liiketoimintakuru. Se riippuu niin vaan siitä toiminnasta, että mikä verran sitten eri tahoilla on tietoa niistä eri asioista. Ja myöskin markkinoilla tällä hetkellä on paljon organisaatioita, jotka tarjoaa sitten erilaisia apuja tähän. Että voi jopa, jos haluaa, niin vaikkapa tietosuoja vastaavan ulkoistaa jollekin organisaatiolle ja sieltä tulee sitten apua. Ja tämmöisillä organisaatioilla, kun sitten tarjoaa näitä ulkoistuksia, niin siellä voi mahdollisesti olla tiimiäkin, missä on sitten lakimiehiä ynnä muita ihmisiä sitten auttamassa sitä. Kyllä. Ja myöskin meillä Sparta Consultingilla on erilaisia advisory-palveluita, mitkä myös tältä viimolta, niin. Voidaan mahdollisesti apuja tarjota. Ja varmasti sitä apua kannattaa kysyä ajoissa ennen kuin sitten myöhässä. Ehdottomasti. Mutta joo, mennään vaan eteenpäin esityksessä sitten. Joo, tässä on meidän Spartan, voisiko sanoa, aika yleinen kehysmalli, minkä tahansa tietomallinnus. Tiedon tai käsitemallisuusprojektin vetämiseksi. Aloituksessa lähinnä liiketoiminnan kanssa käydään läpi, mitkä on tavoitteet. Liiketoiminta parhaiten ymmärtää tarpeet nyt ja tulevaisuudessa. Kuvataan mikä on liiketoiminnan tavoitteet, määritellään ehkä keskeiset roolit, että haastatellaan. Lyhyesti sanottuna, että aloituksessa pitää saada tehtyä rajoitus, sen tehtäväkentän rajaus sekä työsuunnitelma. Ja semmoinen täytyy itse asiassa sanoa vielä omasta puolesta, myöskin keskeinen määrittely, että tuossa otsu vaikka tuntuu ihan itsestään selvältä, niin on se, että määritellään oikeasti, mitä ne tässä kontekstissa, mitä tarkoitetaan henkilötiedolla. Koska tuo tietosuoja-asetus antaa siitä tiettyjä määritelmiä. Yksi tämmöinen, otetaan vähän yksittäinen knoppiesimerkki, mutta esimerkiksi tietosuoja-asetuksen valossa niin IP-osoitteet määritellään henkilötiedoiksi, mikä jos nyt lähdettäisiin niin kuin ihan puhtaasti miettimään, että miten henkilötietoja me käsitellään, niin siellä ei välttämättä esimerkiksi tämmöinen IP-osoitteet nousisi ilmi. Eli just se, että aloituksen yhteydessä määritellään, että mitä lähdetään sieltä niin ikään selvittelemään. Joo. Ehkä lyhyesti sanottuna, niin kaikessa tekemisessä on se dynaaminen puoli, eli prosessit, jossa tietyt roolit tekee järjestelmien kanssa jotakin sillä tiedolla. Sitten taas staattinen puoli, eli mitä se tieto on, sen tiedon mallinnus. Ja tämä nyt on jaettu kahteen vaiheeseen, eli prosessin läpikäynti toimii työkaluna sille, että me saadaan selitettyä, mistä tiedosta on kyse ja mikä sen tiedon merkitys on ja niiden suhteet toisiinsa. Ja tässä vaiheessa myöskin huomioarvoista, että liiketoiminnan ja tekemisen näkökulmasta, kun lähdetään kartoittamaan sitä asiaa, niin kyllä havaitsee myös mahdollisesti tämmöiset manuaaliset sivuprosessit, missä sitä tietoa käsitellään tietojärjestelmien ulkopuolella. Eli tosiaan, jos lähdettäisiin tekemään tietojärjestelmälähtöisesti, niin sitten voisi jäädä kokonaan huomaamatta se, että hetkinen, meillähän asiakkaat lähettää tilauskirjeitä postitse, jossa löytyy heidän henkilötietojansa tästä kirjeestä, että miten niitä käsitellään. Ja yhtä lailla nämä sisältää asetuksen määrittelemiä henkilötietoja, myös niitä pitää asianmukaisesti käsitellä. Eli ne on myös tärkeä juttu huomioida, että tässä ei liikuta pelkästään digitaalisessa maailmassa. Joo, tuota puoltahan me käsiteltiin silloin Kanonin kanssa järjestössä webinaarissa, missä puhuttiin nimenomaan tästä tulostamisen tietoturvasta, mutta sivuttiin paljon myös niin kuin sitä muun tämmöisen niin kuin fyysisen materiaalin tietoturva
Että kannattaa sitä esitystä käydä tsiikailemassa, jos ei ole sattunut vielä katsoa. No, käytännössähän työ jakautuu yleensä olemassa olevan dokumentaation analysointiin, prosessikaaviota käydään läpi ja tietovirtoja sekä sitten käyttötapausten selvitykseen. Me ei välttämättä ne prosessit kerro ihan kaikkea sitä tiedonkäsittelystä, vaan keskeisten roolien kanssa, ihmisten kanssa käydään läpi tyyliin, että kerropas nyt se tarina, mitä tyypillisesti tapahtuu, kun asiakas rekisteröityy järjestelmään tai suorittaa ostoksia, mitä sä teet, mihin tiedot talletetaan ja mitä sitten tapahtuu. Ihmisten on helppo kertoa tarinoita ja sitten taas tietoinventaariomallintaja poimii siitä tarinasta sitten keskeiset termit ja alkaa piirtää sellaista ymmärtämyskarttaa seinälle. Meillä on tämmöinen kolmen seinän malli usein käytössä, että käydään läpi prosessia, on se sitten uimaratakuva tai piirretään lennosta. Toiselle seinälle poimitaan sitten nämä käsitemalliasiat, eli tiedot. Ja nyt tässä tapauksessa meillä on erityishuomio siihen, että mitä tietosuoja mielessä pitää ottaa huomioon, onko siellä jotain riskejä ja kuka tiedon omistaa ja tämmöistä attribuuttitason tavaraa. Ja kolmannelle seinälle voi sitten piirrellä järjestelmäkarttaa myös. Jos vähän riippuu ihmisistä, jos sulla on joku järjestelmä, superadmin, niin sen on helpompi tavallaan lähestyä sitä asiaa järjestelmän kautta. Sitten joku myyntireiska, niin se mielellään kertoo, miten se hänen näkökulmasta se prosessi menee. Ja me ollaan siinä sitten havainnoitsijana ja erotuomarina ja sopivilla kysymyspattereilla poimitaan sieltä, mitä tietoa, mitä se tarkoittaa, mistä sinä sen sait, mistä se sinne järjestelmään on tullut, jos esimerkiksi tämmöinen master data aspekti on mukana. Sitten tässä tiedon kuluttajan näkökulmasta, miten minä saan sen käsiin, eli integraation näkökulma. Se on lopuksi aika suoraviivasta. Itse asiassa ennen kuin menet seuraamaan pykälään, niin voisin semmoisen huomioon laittaa, että nyt nämä stepit, mitä tässä vaiheessa näkyy, eli se, että aloitetaan ja skoopataan se tekeminen ja sen jälkeen kartoitetaan ja selvitetään ja kysellään asioita ja lopputuloksena meillä on keskeiset järjestelmät ja prosessikuvaukset ja tietovuokaaliot ja elinkaarikuvaukset ja muut jossain määrin hanskassa. Ja nyt tämä tekeminen on kaikki semmoista, että ei tämän voi tehdä muissakin konteksteissa kuin tietosuoja-asetukseen liittyen. Nimenomaan nämä on niitä asioita, mitkä on syytä, kun tässäkin kontekstissa sitä tekee, niin tehdä semmoisella tarkkuudella, että niin voidaan hyödyntää myös muussa tekemisessä ihan yleisessä toiminnan kehittämisessä ja tehostamisessa. Eli tästä nimenomaan saadaan niitä sitten hyötyjä, mikä ulottuu myös sen tietosuoja-asetuksen ulkopuolelle. Ja tosiaan näistä sitten se tavallaan seuraava vaihe on sitten tämä tietosuojaan liittyvä tekeminen. Eli sitten kun meillä on tämä kuvattu, että minkälaisia prosesseja on ja mitä tietoa tuotetaan, miten sitä liikutellaan, niin sen jälkeen peilataan sitä siihen tietosuoja-asetukseen. Eli voidaan määritellä keskeiset vaikutusalueet ja painopistealueet ja nähdä, että onko siellä jotain gäppiä suhteessa tähän nykytilaan. Myöskin näin pohjalta voidaan sitten kohdentaa nämä Privacy Impact Assessment -vaikutusten arvioinnit, joista se tietosuoja-asetuksen pykälä 35 määrää, että ne pitää tietynlaisille tietovarannolle tehdä. Niin nyt kun on kartoitettu ne tietovarannot, niin mehän voidaan se nähdä, että no mitkä sitten semmoisia paikkoja on, mitkä pitää vielä tarkemmin analysoida tätä vaikutusten arviointia ja riskiarvioita tehdä. Joo, ja arviointien lisäksi, jollei tuolla alussa on tehty liiketoiminnan tavoitteita, niin on aika vaikea tuon loppupäässä sitten taas asettaa mittareita sinne tiedon laadulle ja tietosuojan kehittämiselle. Kolmas lähde, jota voi tutkia, on sitten ihan dataesimerkit, että otetaan tietokannasta dumpi, analysoidaan sitä, katsotaan mikä se tiedonmiehys on. Näistä kolmesta lähteestä prosessit, käyttötapaukset ja dataesimerkit saadaan aika hyvä yleiskuva, missä kunnossa tieto on. Kyllä, ja yhdistettynä kun ymmärretään tiedon kunto, ymmärretään vaatimukset, niin meillä on selkeä ymmärrys tietosuoja-asetuksen vaikutuksesta keskeisestä kehityskohteesta tai jatkoselvitystarpeesta. Nyt vielä minkä erikseen haluan tässä kohtaa mainita, niin tietotilinpäätös toki
riippuen kontekstista, niin se on omanlaisen harjoitus, eikä se mikään niin kuin ihan päivän kahden juttu välttämättä ole. Ja toki huomionarvoista on se, että tässä vaiheessa meillä sitten vasta on ymmärrys, jonka pohjalta lähtee toteuttamaan se tietosuoja-asetusta. Eli tässä vaiheessa ymmärrän, jos osalla kuulijoista tuntuu siltä, että mitä hemmettiä, mä nähnyt hirveä vaiva ja nyt meillä on vielä päästy saavuttamaan tätä tietosuojan toteuttamista, että onko tässä mitään järkeä. Mutta sitten taas toisaalta, niin kun se tekee tätä kautta ja aloitetaan siitä, että luodaan se selkeä ymmärrys siitä nykytilasta, niin silloin voidaan ne tietosuojatoimenpiteet ja sen kehittäminen kohdentaa niin, että ensinnäkään ei tehdä ylimääräisiä juttuja eikä hötkyillä turhiin suuntiin, ja sitten taas toisaalta voidaan myös varmistua siitä, että sinne ei jää kokeilupisteitä eikä unohdeta tehdä jotain, koska sitten niin kuin laki ja asetusta lukeneet tietää, niin siellä on ne sanktiot aika järeitä ja siellä on ihan mainittu, että vaikka luultaisiin, että kaikki on hyvin, mutta sitten kaikki ei ollutkaan hyvin, niin se ei välttämättä päästä pälkähästä, vaan silloin voi sitten jotain seurausta sieltä napsahtaa, vaikka kyse olisi ihan vaan siitä, että no vitsi, kun emme tajuttu, että tuo oli tuommoinen juttu tai emme huomannut tätä, niin sekin voi olla riittävä syy sille, että sitten siellä viranomainen toteaa, että nyt ei ollut tietosuojasta riittävällä tasolla huolehdittu. Eli sen takia, myös sen takia, niin tämmöinen oikeasti selkeä kartoitus siitä, että mitä tietoja siellä on ja miten niitä käsitellään, missä ne liikkuu, se on aivan ehdottoman hyvä lähtökohta sille, että lähdetään sitä tietosuojaa sitten kehittämään. Tuommoinen kysymys tuli tuossa, että onko tähän millaisia hyviksi havaittuja työkaluja ja niin tuo voi tallentaa ja sitä voi helposti muokata. Ilmeisesti siis puhuttiin niin kuin tietotilin päätöksestä, että löytyykö siihen jotain. No hei, mä osaan tähän varmaan vastata vielä paremmin. En tiedä, onko tuo tietotilin päätös formalisoitu, onko sitä olemassa templaatti? Siitähän on se tietosuoja. Valtuutetun toimiston ohje löytyy vuodelta 2012, missä on ihan hyvät perusfreimit. Ja yksi, mitä ainakin Suomessa on kovasti käytetty referenssinä, mihin on törmännyt, niin Trafi on tehnyt jo ennen siis ihan liittymättä tietosuoja-asetukseen, niin tuotti sellaisen aika kattavan tietotilinpäätöksen, mitä moni organisaatio on käyttänyt referenssinä. Toki nyt voi sen verran tässä jäävätä itse, että myös Sparta Consulting on ollut tekemässä tätä Trafin tietotilinpäätöstä, mutta silti ihan niin kuin Spartaan liittymättäkin niin on paikoissa törmännyt, että siitä on sanottu, että se on hyvä esimerkki. Ja toki Trafi, kun on tämmöinen julkinen instanssi, niin se on sieltä helposti nettisivulta saatavillakin, että siitä voi ainakin katsoa vähän mallia. Jossain määrin tämä homma rinnastuu datastandardin tekemiseen, eli se on siis MDM-jargonia, mikä tarkoittaa yrityksen keskeisten termien määrittely sille tarkkuudelle, että se on määritelty nämä asiat niminä ja selityksinä siten, että liiketoiminta ymmärretään, mutta myös sille tarkkuudelle, että joku kehitystiimi ymmärretään, että mikä se asiakastunniste on, mitä datatyyppiä se on ja mitä eri kenttänimiä eri järjestelmissä on siihen liittyen. Elikkä se on varmaankin, jos löytyy tuollainen best practice template, niin sitten jokaisen täytyy siitä soveltaa oma mallinsa. Ja mä tekisin siitä jonkun tuollaisen elävän dokumentin intraan, että se ei saisi olla mikä salamyhkäinen harjoitus, vaan sun intratyökaluun olisi mikä tahansa, niin siellä voisi olla se ajantasainen versio siitä tietoinventaariosta ja mielellään ehkä niin, että ihmiset pääsee sitä kommentoimaan ja korjaamaan. Että siitä tulisi tavallaan sellainen luontainen osa sitä yrityksen kulttuuria, että kun tulee joku uusi tietotarve, niin sitä kurkataan myös sen tietosuojalinssin läpi ja lisätään se sinne. Ehkä siellä voisi olla nappula, lähetä kommentti tietosuojasta vastaavalle henkilölle. Mä tiedän, katso, pahimmillaan on joku Excel, jossa se on jokin folderissa, mutta toivottavasti se on joku aktiivi wikisivu. Ja sitten varmaankin isommassa organisaatiossa niin se saattaa olla, että tämän voisi toteuttaa jollakin EDA Frameworks-työkalulla, koska tämä on vähän samantyyppistä toimintaa. Joo.
hyviä juttuja. Mennään vaan yhteenvetoon sitten tuossa esityksessä. Niin tuolla on vielä muutamia hyviä kysymyksiä, mutta jätetään ne porttimaisena loppuun. No niin. Ja itse asiassa yhteenvedosta vielä sanoa, että niin kuin tuossa jo moneen kertaan on todennut, niin hyvin tehty tietotilinpäätös onnistuneen tietoisen kehityshankkeen kivijalka. Ja sillä tuossa vähän pytkyilin, että myöskin niin kuin sanottua, se tarjoaa faktoihin perustuvan kuvan siitä nykytilasta ja kehittämistarpeista, sikäli että saadaan se tietosuoja asetuksen mukaiselle tasolle. Mutta jos kun tuossa kysyttiin tuosta, että onko hyvää pohjaa tai työkalua, niin hyvä muistaa se, että tärkeintä on se prosessi, ei se dokumentti. Eli tärkeintä on se, että käydään oikeasti järjestelmästi läpi ne tietovarannot ja tietotyypit. Ei se, että siellä on joku dokumentti, minkä nimi on tietotilin päätös, ja sinne kuuluu tällaiset alaotsikot ja tällaiset väliotsikot, ja niiden alle meidän pitää saada kontenttia. Ja sitten kun sinne on jotain kirjoitettu, niin jes, meillä on tietotilin päätös, nyt kaikki onnistuu tämän jälkeen, niin sehän ei ole se tapa, miten siitä saadaan hyötyä irti, vaan se prosessi. Ja se sitten, että haluatko sinä nyt kutsua tietotilin päätökseksi, haluatko, että se on sen muotoinen, haluatko sinä näyttää sen grafiversiolta, vai haluatko sinä kutsua vaikka henkilötietoinventaariksi? Vai halutaanko tässä hyödyntää, että kun me viime vuonna tehtiin se ERP-projekti, missä kartoitettiin näitä asioita, ja siitä syntyi se ERP-raportti, niin jos siellä nyt on ne tiedot, niin se voi olla sekin. Eli just se, että se prosessi on se keskiö, ei se dokumentti eikä se dokumentin nimi. Ja niin kuin Heimokin tuossa sanoi, niin oikein hyvin tehty tämmöinen dokumentti, niin se elää läpi sen tietosuojan kehityshankkeen, että se peilaa sitä nykytilaa ja kertoo, että miten se kehittyy. Ja toivon mukaan myös ylläpitopa, että siinä vaiheessa, kun keskeisimmät toimenpiteet tehty, niin totta kai organisaatio elää ja toiminta kehittyy, tulee uusia tietojärjestelmiä, niin edespäin, niin toki se on hyvä elää myös siinä. Myöskin huomioarvoista on se, että tässä tietotilinpäätöksessä voi olla erilaisia versioita erilaisiin tarpeisiin. Eli voi olla se organisaation sisäinen kaiken kattava juttu. Sitten voi olla vaikkapa tietylle sidosryhmälle omanlaisen raportin, että hei, tässä asiakkaille tietotilinpäätös siitä, miten teidän asiakkaiden tietoja käsitellään. Sitten vaikka tietosuojavaltuutetulle voi olla kattavampi versio, missä on selostettu ihan kaikki temput ja niksit, mitä tehdään ja kontrollit, millä huolehditaan, että ne tiedot on suojattuja ja oikeita. Ja näin, eli ei sen ole pakko olla yksi jäämeen monoliitti, vaan myöskin se, että tästä prosessin kautta kerätystä datasta voidaan sitten erilaisia julkaisuja erilaisiin tarpeisiin tehdä. Aina sen mukaan, mitä sitten halutaan minnekin viestiä, mikä on se tarve asioita esittää. Vielä semmoinen numeerinen täky tänne loppuun, että alussakin viitattiin tuohon vahti 1/2016 ohjeeseen, joka tietosuoja-asetusta käsittelee. Tässä vahtiohjeessa on lueteltu kaikkiaan 13 erilaista dokumentaation osakokonaisuutta, joka liittyy tähän tietosuoja-asetukseen. Ja näissä tämä henkilötietojen tietotilin päätös on mainittu yhtenä näistä 13. Mutta oikeastaan, jos nyt noudattaa tämmöistä järjestelmällistä ja kattavaa tavalla tehdä tämä tietotilinpäätös ja sitten katsoa, mitä muuta sieltä on listattu, niin tämä tietotilinpäätös kattaa kokonaisuudessaan 3-4 näistä 13 eri osa-alueen dokumenteista ja lisäksi koskettaa ainakin 5. Eli nyt jos tarkastellaan tietosuojan toteuttamista siltä näkökulmalta, että minkälaisella dokumentaatiolla sitä tulee osoittaa tietosuojan asianmukaisella tasolla, niin kattavasti tehty tietotilinpäätös itse asiassa kattaa hyvin suuren osan, jopa yli 50% siitä dokumentointitarpeesta. Että tässä vielä ihan tämmöinen numeerinen täky. Mutta oikeastaan siinä nyt keskeisimmät asiat, mitä meillä oli tästä kerrottavana vielä tosiaan se huomio, että kun tämän asioista tekee, niin hyödyt ulottuu myös sen tietosuojan ulkopuolelle. Mutta tästä vielä esitän meidän yhteistiedot, eli tätä kautta sitten voi, jos haluaa lisää kysellä tai näin, niin toki tässä nyt vastataan vielä kysymyksiin ja jälkikäteenkin vastaillaan, mutta sitten jos jää vielä joku askarruttaan tai näin, niin mikä tahansa näistä yhteistiedosta, niin sieltä meitä tavoittaa. Saatte soittaa tai mailata tai nettisivulla sitten spartaconsulting.fi, niin sieltä katsoa lisätietoa. Jees, ja nämä kalvothan saatte myös sitten jakoon, eli kaikille osallistujille tulee linkki tai e-maili sitten, missä on sitten linkki matskuihin ja niin edelleen, niin ei siinä mitään. Oliko teillä vielä jotain Sparta Consultingin täkyä tai vastaavaa tulossa vai eikö mainospuheet puhuttu? Ei, se annetaan toivon mukaan hyvin esitetyn osaamisen puolestaan. Tosiaan, mutta mielellään autetaan näissä asioissa organisaatioita ja
semmoisen täkyn voi vielä heittää, että Sparta Consulting on vaan tämmöinen keskisuuri ja hyvin notkea organisaatio, joka tarkoittaa sitä, että meidän kanssa kun asioita tekee, niin siitä voidaan räätälöidä sitten semmoinen paketti, mitä se organisaatio tarvii. Eli voidaan tarvittaessa tulla tekemään tämmöinen hyvin kattava henkilötietotilinpäätösprojekti, tai sitten voidaan tulla mukaan advisor-tyyppisesti sparraaneen siinä organisaation omassa tekemisessä ja näin, että ihan mikä se tarve on, niin ei ole liian tiukkaan paketoitu ja tuotteistu tätä asiaa, vaan voidaan ihan sen mukaan sen rinnalla kulkea, millaista apua tarvitaan. Joo, meidän yksi perusperiaate on, että me pyritään tekemään se tietämyksen siirto, että me yhdessä opitaan ja opetetaan asiakas myös tekemään asioita oikein. Kyllä. Tehdään ihmisen tarpeettomassa aika nopeasti. Kyllä. All right. Tosiaan siellä muutamia kysymyksiä oli vielä tullut ja voitaisiin niitä vielä tuossa vähän katsastaa lopuksi. Täällä esimerkiksi tuo äskeinen kysymys, mikä liittyy näihin työkaluihin liittyen tähän tietotilin päätökseen, niin siihen tuli tarkennus sitten, että enemmän tarkoitin prosessien ja tiedon tallentamiseen liittyviä työkaluja. Tuo muuttuu meillä koko ajan, että pysyisi koko ajan kartalla. En tiedä, osaako tähän sitten ottaa sen kummemmin kantaa, että prosessin ja tiedon tallentamiseen löytyviä työkaluja. Eli liittyy siihen aiempaan kysymykseen, kun puhuttiin sitä työkalusta, löytyykö semmoisia, tuli tarkennus, että tarkoitin prosessien ja tiedon tallentamiseen liittyen enemmänkin. Eli prosessien kuvaaminen. No se voi tarkoittaa sitä, sieltä voi toki vielä tarkennusta tuohon heittää, mutta joo. Isossa organisaatiossa on yleensä eri yksiköiltä, jos on tehty yrityskauppoja tai muutenkin, niin vähän sirpaloitunut se järjestelmäkenttä. Ja tavat tehdä asioita ja kuvata ne on hyvin vaihtelevia. Aika usein päädytään semmoiseen tilanteeseen, että se harmoninen malli kannattaa tehdä ikään kuin siihen päälle. Eli kuvata jollakin työkalulla ja mätätä siihen sitten ne lokaalit variantit. Ehkä voidaan olla sitten jo tähän tämmöisen MDM-ajattelun lähellä. Ja semmoinen, että täytyy sanoa, että MDM, mitä tässä on viljelty, niin jos jollakin vierasterminen niin master data managementista siis puhutaan, niin se on tämmöinen oma hyvä tarkennus. Ja omasta puolesta voin sanoa, että tämä on semmoinen monessa organisaatiossa haaste, ja niin kuin kysyjäkin sanoi, että kun nämä elää ja muuttuu koko ajan, niin näin se valitettavasti vähän on, ja siihen en ainakaan itse ole nähnyt mitään oikein viisasten kiveä, että jossain on omanlaiset repositorit ja joku järjestelmä, jossa tuotetaan sitten PowerPointia, jossain Microsoft Visio ja niin, jossain sitten näiden johonkin epäpyhään liittoon, millä saadaan tai hirveitä häkkyreitä aikaan, että se sitten vähän sen mukaan, mitä organisaatiossa on totuttu käyttämään. Että oikeastaan semmoinen vinkki, mitä itse lähtisin näissä järjestelmätyökaluvalinnoissa aina korostamaan, on se, että ei kannata niin kuin yksittäistä tarkoitusta varten välttämättä jotain uutta ja massiivista tuoda. Jos on tehtävissä välineillä, mikä on ihmiset tuttuja, mitä osataan käyttää, siellä on tuettu tiedostoformaat ja näin, niin kyllä se yleensä paras lopputulos sitten sen käytettävyyden ja jalkauttamisen kannalta saadaan sillä, että käytetään sitten niitä tuttuja välineitä. Et vaikka nyt joku visio PowerPointti voi vähän väsyneitä olla, niin niilläkin voi hyvää jälkeä saada. Mutta jos on fiksumpia työkaluja ja monipuolisempia, mitä sitten todetaan, että täällä voidaan käyttää ja monet käyttää ja näin, niin ei se ole mikään pakko niin kuin siihen oppisen formaattiin jämättää. Joo, sitten mä myös mietin, että näin ehkä mieluummin, että jos sulla on joku kontrolloitusanasto tai oli sitten data standardi tai joku muu käsitemalli ylläpito jo olemassa, niin mä ehkä siihen vaan lisäisin sitten tämän tietosuojan näkökulman, sen vaatimat attribuutit niille tietolinjoille, enkä tekisi mitään erillistä, vaan että se on tavallaan yksi olennainen näkökulma siihen tiedonhallintaan ja se pitäisi pysyä siellä sen normaalin tiedonhallinnan ytimessä. Ja tärkeimmät käyttäjäryhmät on ihmiset ja koneet. Ja siinä ehkä usein se haaste on, että ihmiset tykkää katsella
laatikoita ja viivoja ja palveluita ja tämmöisiä. Mutta sitten taas joku IT-projekti, joka tekee integraatiota, niin sitä kiinnostaa mieluummin ehkä joku restipohjainen datapalvelu, josta voi ottaa ne koodistot arvoineen. Et jos sulla on olemassa joku tämmöinen tapa ja työkalu, jossa sä hallitset entiteettejä ja attribuutteja, niin tökkää sinne sitten lisää nämä tietosuojavaatimat, omistajuus ja tietoturvaluokitus. Täytyy myöntää kovin tarkkaan tiedä, mitä kaikkea se GDPR sitten tuo, mutta mieluummin tuo ne siihen olemassa olevaan käytäntöön kyllä, tietosuojan näkökulmasta. Ja niin, oikeastaan mikä vaan toimii parhaiten. Itse olen nähnyt kansainvälisessä organisaatiossa jopa semmoisen verkkokkarin, missä oli otettu kameralla kuvan paperille piiritystä prosessikaatista liitetty sinne, niin en tiedä, että se muodostava selkeä on vähän huono, mutta se siinä välissä todettiin toimivimmaksi, niin jopa näin voi sitten joskus tehdä. Niin, siis voihan olla, että jossain pienessä organisaatiossa ja miksei suuremmassakin, niin siis tilanne on se, että siellä ei ole niin kuin hyviä mekanismeja ylipäätään siis jakaa informaatioon, ja just se aiheuttaa ongelmat, mihin me tämmöisiä tietoja tallennettaisiin, mitä pitäisi kaikkien päästä muokkaamaan tai vähintään katselemaan, ja mieluummin helposti olisi saatavissa, niin sielläkin on edelleen, ei välttämättä sellaisia niin kuin järjestelmiä ole vaan käytettävissä, mikä saattaa nykyään ehkä niin kuin tuntua siltä joidenkin tahojen mielestä, että miten näin voi olla, mutta kyllä niin kuin tässä omassa duunissa tulee vastaan, ja näissä esimerkiksi itse niin kuin Office 365 ekosysteemi esimerkiksi tai Googlen vastaavat systeemit niin tarjoaa taas ihan uuden tyyppisiä mahdollisuuksia ja sitä ryhmätyöskentelyä, tiedon jakamista ja tämmöistä sitten sinne yritykselle ja organisaatioille. Ja nyt sitten taas pitää mainita, että vaikka tässä tämä pilvipalvelu ehkä sanaa tulee esille, niin sitä ei kannata ehkä enää nykyaikana mieltää, että se olisi aina tietoturvan kannalta mikään peikko. Vaan monesti se saattaa parantaa huomattavasti sitä organisaation tietoturvaa, jos vaihdetaan sieltä omista paikallisista ympäristöistä ja ratkaisuista jostain palvelimista, mitkä on siivouskomeron nurkassa. Siellä palhaamassa niin voi olla tietoturva kerta heitolla paraneekin huomattavasti, kun siirrytään moderneihin pilvipohjaisiin. Ja semmoinen lohdutuksen sanomuksi, mitään salatiedettähän tässä nyt siis ei ole tekemässä. Eli viime kädessä kyse on siitä, että sulla on periaatteessa laatikoita ja sitten sä pidät viivoja laatikoiden välinen, niin se on sen verran simppeli toimenpide, että se onnistuu yksinkertaisemmallakin softalla. Ja näin, että siihen ei välttämättä niin mitään miljoona investointia tarvitse tehdä, että sen kykenee suorittamaan. No, täällä oli vielä lisää kysymyksiä. Oikeastaan kaksi tämmöistä kysymystä. Milloin pitää tehdä? Pitääkö tietotilinpäätös toimittaa johonkin? Siis tähän ei mikään tämmöinen pakollinen niin kuin asia ole, mikä tämä niin tietosuoja-asetus vaatii. Asetus vaatii sitä osoitusvelvollisuutta, että pitää voida osoittaa, että tietoja käsitellään asianmukaisella tavalla. Tämä osoitusvelvollisuuden toteuttamiseen tämmöinen tietotilinpäätös on erittäin hyvä työkalu. Mutta toki jos se nyt haluat tehdä jollain muulla tavalla, niin ihan ei se asetus ei sano, että se pitää nimenomaan tietotilinpäätös nimisellä dokumentilla tehdä. Juurikin. Mutta se, että tämä on yksi tapa ja hyväksi havaittuttava. Ja hyvin tähän pitkälti liittyvä niin kuin samaan teemaan, niin voiko tietotilin päätöksenteon ulkoistaa niin kuin tietosuoja vastaava hommankin, niin ilman muutahan sen voi ulkoistaa, eikö vaan? Kyllä, mutta toki. Mutta sanoisin, mitä tässä jo Heimokin mainitsi, että jos ulkoistetaan, niin ei ihan kokonaan laske sitä pihalle, koska sitten etenkin se tietosuoja-asetuksen ulkopuolisten hyötyjen saaminen, se, että kun se tietoa jäsennellään ja järjestellään, niin siinä pitää olla hyvin vahva liiketoimintaymmärrys mukana, että nähdään, että hetkinen, tuollahan on tuommoista, tuollahan on tuommoista, no mehän tarvitaan täällä kolmannessa paikassa näiden yhdistelmää näin. Eli jos se ulkoistetaan niin, että sinne tulee konsulttiarmeija istumaan viikoksi pariksi ja sitten lopulta on joku tuommoinen raportti, mikä lyödään kouraa, niin siinä voi paljon mennä ohi semmoisia asioita, mistä muuten olisi merkittävää hyötyä sinne organisaatioon. Kyllä. Eli ehdottomasti apua kannattaa ja pitää pyytää ja osaamista, mutta kannattaa myös itse olla kiinnostunut siitä omasta datasta ja siitä, että miten sitä on siellä ja miten sitä käsitellään. Kyllä. Tässähän voi varmaan selvitä semmoisiakin asioita, että sieltä löytyy semmoista dataa, mitä ei ole keksitty aiemmin ehkä niin kuin hyödyntääkään. Ja se on samalta uuden tyyppisiä mahdollisuuksia liiketoimintaan. Kyllä. Jees, mutta varmaan teitä tosiaan tähän liittyvää niin kuin sparrausapua on esimerkiksi saatavilla sitten. Hyvä. Hyvä. No sitten hyvin mielenkiintoinen kysymys. Varmaan voisi
pitää semmoisen niin kuin pitemmänkin keskustelutuokion, mutta onko EU-tietosuoja-asetus uusi jätevesiasetus valtavassa mittakaavassa? Eli erittäin kireä sääntely, joka aiheuttaa paljon kustannuksia ja josta lopulta joudutaan toteamaan, ettei kukaan pysty vaatimuksia täyttämään. Mitäs mieltä olette tällaisesta? Tästä voisi saada mielenkiintoisen keskustelun aikaan, mutta oikeastaan mä tässä vaiheessa hannaan sen verran, että mä en ehkä tähän lähde ottaa enempää kantaa. Tämä on sitten sen verran korkeimman tason keskustelu ja semmoinen lainsäädäntöön liittyvä asia. Mutta sen verran täytyy omasta näkökulmasta sanoa, että mun mielestä tämä ei mikään mahdoton juttu ole. Toki siellä tällä hetkellä on hyvin paljon semmoisia tarkentumattomia asioita, että organisaation tässä vaiheessa lain tulkintaa ja sääntelyä on vaikea sanoa, että onko compliant vai ei, koska siellä on tosi tarkentumatonta asiaa, mutta ne isot linjat siellä niin on tiukkoja vaatimuksia, mutta ei ylitsepääsemättömiä vaatimuksia. Ja onhan toki henkilötietojen käsittelyyn liittyviä lakeja ollut tähänkin saakka, että niitä yhteydessä EU-tasolla. Ja ehkä tässä se on, että aika paljon tietysti niin kuin mediassakin sitten puhuttu niistä mittavista jättisakoista, mikä sitten niin kuin mahdolliset tulee, jos on törkeästi laiminlyöty tätä asiaa tai muuta, mutta kyllä. Mitä mieltä te siitä olette, että varmasti tämä asia on sellainen, mikä pitää niin kuin jokaisessa organisaatiossa niin kuin ottaa hoitoon, tai kun ehkä tämä voi olla vähän sitäkin, että tässä vaiheessa vielä niin kuin tämmöisiä harhakäsityksiä ja ikään kuin myyttejä liikkuu aika paljon, kun ei vielä ole niin kuin soveltamisohjeita ja käytännön kokemuksia aiheesta paljon olemassa. Niin. Näinpä. Ja myöskin se, että siellä valvonnan viranomaisena on se kansallinen tietosuojaviranomainen, mitä pitää myöskin sit muistaa, että se tuo aika ison tulkintakerroksen siihen. Kyllä. Näin. Täällä olikin kysymys, että mikä on jatkossa kansallinen johtava valvontaviranomainen? Eli sehän on sitten tuo tietosuojavaltuutetun toimisto, kautta se, mikäli nyt nimen muistin täysin oikein. Älkää kirjoittakaa, jos se nimi on joku. Kyllä, mutta voidaan sitten tuplatsekata nämä kysymykset vielä. Mutta sitten oli vielä tämmöinen, että ymmärsin, että kaiken ei tarvitse olla valmista vuoden päästä, vaan riittää, kun kaikki on aloitettu. Eli organisaatio voi osoittaa, että sillä on prosessit menossa tietosuojan parantamiseksi. Onko tästä teillä parempaa? Tämä on sitten sitä, mikä jää nähtäväksi. Niin. Et siis, toki asetuksen perusluonteeseenhan kuuluu se, että jos jotain ikävää tapahtuu, niin sitten siellä arvioidaan, että organisaatio tehnyt riittävät toimenpiteet ennaltaehkäisestäkseen näitä asioita. Ja en tiedä, se on sitten tulkintakysymys, katsotaanko projektin aloittaminen ja se, että meillä on täällä kova tohina jo käynnissä, niin katsotaanko se riittäväksi toimenpiteeksi. Henkilökohtainen näkemys on, että etenkin huomioiden Suomen laintulkinnan ja oikeuskäytännön, niin se voidaan hyvinkin katsoa ainakin erittäin paljon lieventäväksi asiahaaraksi. Ja varmasti Suomessakin valvontaviranomainen se ymmärtää, että tämä on aika rytinällä kuitenkin sinänsä tullut läpi, että tässä monella on kiire. Et siinä mielessä, mutta mitään täysin 100% vedenpitävää vastausta en pysty tähän antaen, koska siihen ei sitä tulkintaa vielä täysin ole. Ja toki se aloittaminenkin sitten, niin se, että onko siellä oikeasti toimenpiteitä käynnissä, vai onkin kirjattu, että aloitettiin, että saadaan sanottua, että aloitettiin, niin kyllä niitä sitten, jos siellä joku kämmi tapahtuu ja tietoja vuotaa, niin veikkaa aika tarkkaan tullaan syynä, että mitä sieltä oikeasti on tehty asiakkaan. No sitten vielä yksi kysymys taitaa olla käsittelemättä, eli voidaanko geneettisten tai biometristen tietojen käsittelyä henkilötunnistamisen varten käyttää henkilötietona? Kyllä, se henkilötiedot luetaan. Niin. Biometriset geneettiset tiedot, muistaakseni ne oli asetuksessakin jo vähän erikseen mainittu, ne ovat myös henkilötietoja. Ne ovat asetuksen piirissä. Oliko ne jopa näitä niin erityistietoja? Niin. Joo. Mutta siis kyllähän niitä voidaan totta kai, jos niitä voidaan kerätä, niin voidaan käyttää, niin ihan skoopissa on. Kyllä. No sitten tuli vielä kysymys, eikö asetus ole jo voimassa ja nyt ja ollaan menossa siirtymävaihetta, niin näinhän se on vissiin, että asetus on voimassa, mutta soveltaminen alkaa. Joo, sitten. Kyllä. Joo. Sitten milloin se nyt oli, ensi vuoden huhtikuun lopulla vai miten se meni? Tuohonkin laitetaan tarkennus. Joo, pistetään siihen tarkennus myös tuonne kysymyksiin ja vastaukset, milloin se meni ja miten tuo kuvio lopulta sitten meni. Mut nyt rupeaa olemaan aika lailla kysymykset käyty läpi. Tosi hyviä kysymyksiä tuli. Ja me huomioidaan myös ennakkokysymykset siinä yhteenvedossa. Eli hyviä ennakkokysymyksiä on myös tullut ja paljon saatiin niihinkin tässä vastauksiin. Mutta
mutta otetaan ne mukaan myös sit sinne yhteenvetoon. Ja aika lailla tunti saatu käytettyä, erittäin hyvää asiaa, mielenkiintoista asiaa ainakin meikäläisen mielestä. Toivottavasti kiinnosti myös kaikkia siellä linjoilla olevia. Kiitos kovasti osallistumisesta kaikille. Ja tosiaan meillä webinaarisarjat tähän tietoturva- tietosuoja- asetusteemaan liittyen jatkuu. Ja varmasti kannattaa seurailla meidän sivuja ja saatte varmasti myös sähköpostilla kutsua sitten tuonne sitten toukokuussa järkättävään seuraavaan webinaariin, mistä sitten teemasta tulee tietoa tosiaan vähän myöhemmin. Me autollaan myös mielellään omalta osaltamme Centerun porukkana teitä näissä haasteissa. Meidän se tekeminen ja osaaminen liittyy enemmänkin sinne puolelle, kun päästään sinne tietoturva-asioiden tekniseen toteuttamiseen. Niin siellä voidaan me sitten olla apuna, mutta tosiaan esimerkiksi sitten Sparta Consulting auttaa näissä vähän, voisiko sanoa, pehmeämmissä asioissa mielellään hyvinkin varmasti. Mutta mä kiitän teitä erittäin paljon, oli oikein hyvä esitys. Ja näin, niin opetellaan esitystä ja sanotaan morjesta sinne. Moro.